Vitu mulkku. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Tää yks kyrvä syy. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Ja vastaan toivo ei toivo kolmessa viikossa, niin olet jo. Thank you.
vitu mulkku. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haave, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan. Painu helvettiin. Haista vittu! No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Me vittu! Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu? Mä en oo ihan varma, hei, eihän tää tota, tämähän on mopo, eiks ootkin? Miten kauan tarvii tehdä siellä? Mun tulee kylmä. Kylmä.
Haista vittu! Dorka. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu vittuun, saatana. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Päivä, no mitä sinulle? Vitu mulkku. Haista paska. Haista vittu. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista vittu. Vitun dorka. Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.